Suoran välistä. Älä mä taaksepäin. Turu, no perkele, sammutit sitten auton. Haloo. No! Turhaa! Osaatko ajaa? Juu, hiukan. Kato minne sä pakitat, kato minne sä pakitat, kato minne sä pakitat! Nonni, hyvinhän tää menee. Hyvinhän tää menee. Joo. Katto tässä. Turhaa! Miksi sä sammus saada? Bensa loppu. Onks bensa loppu? Mitäs bensa näyttää? Ei voi vielä. Ani se kävi vielä. Ai! Miksi tää nyt näin on? Just koko ajan meni hyvin, mutta miksei nyt? Mä astan sitä kytkin hitaammin. Apua! Turhaa! Ai saatana! Kaivo! Turhaa! Aja paremmin! Kaivo! Apua! Melkein kaivoa satana osuus. Ja vadelma puskii. Toivottavasti tää kaava muuten kestää tää sisäpuolella. Ai, ai! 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 Apua! Ai turhaa! Ei pusikkaa! Ei! Ei elää tutissaan. Ei! Tötöt! Ei! There we go! Mä en uskalla kauheasti kaasua, kun te ootte siellä. Edes käsijarru! Älä nyt saatana. Kato minne sä ajaa, tulee nokkoset päin! Et sä laittaa sattuu! Sattuminen vaan karaistaa. No, karaista. Karaisee. Oh fuck! Pitäisikö mun tulla sisään vai? Enää, otas kamera. Ota! Joo. No niin, älä pidä kiinni. Pidä sinkotta, sit vedät kun mennään sinne. Ai! Ei vielä tästä. Sit siinä. Ai vittu! Ai! Mitä tapahtuu? Mulla sormi väliin. Siis mun kehon ja tän pellin väliin. Ei kokeilla yhden kerran vielä. Älä! Ai saatana. Ai! Mä lensin tätä saatana karmii päin. Toi näyttää pahalta toi juttu, että sanoi, kun sä otat muodostut, kato siitä sulle. Nyt mennään puulle. Yes. Tiedä, ei puu. Kuvan sä Heno? Joo. Ei enää! Ai vittu! Mikään. Ai vittu! Ei ollut mitään käsijarrua.